Täällä IPR-huippuseminaarissa on tänään ollut tosi lämmin ja innostunut tunnelma. Tilaisuus on tosi hieno tapa juhlistaa Papulan 50-vuotista historiaa yhdessä meidän asiakkaiden ja yhteistyökumppanien kanssa. Me ollaan kuultu nyt esimerkiksi tosi mielenkiintoinen puheenvuoro futuristi Perttu Pölöseltä, joka puheenvuoro haastoi ajattelemaan tulevaisuuden työelämää ja ihmisyyttä kaiken teknologian keskellä. Mä uskon, että IPR:ien suojaamisen ja puolustamisen merkitys kasvaa entisestään tulevaisuudessa. Innovaatioita syntyy koko ajan helpommin ja nopeammin teknologian avulla. Toisaalta myös kopiointi onnistuu nopeammin ja helpommin, joten meidän rooli IPR-kumppanina kasvaa entisestään.